Mikä on sun lempiala koulussa, Tarmo? 111 on nytte. Oho. Noita myyty jo. Mitä sä kato teit? Mä tein kosketuspinnat. Mikä on siivoamisessa kivointa kato? Kesätöissä Äänekosken kaupungilla tekemässä pihatöitä ja sitten Tetissä Äänekosken sittarissa. Meillä tehdään noita pyyhkeitä semmoisella yhteistyönä. Uusi vuosi ja uudet kujet. Moni tekee uuden vuoden lupauksia ja pohtii uusia suuntia ja monelle jää vain suunnitelmaksi. Mitä itse tekisit, jos epäonnistumisen pelko hidastaisi matkaa? Ehkäpä uutta kannattaa kuitenkin kokeilla, vaikka vähän jännittäisi. Sitähän ei koskaan tiedä, mihin kykenee, jollei kokeile. Terve! Terve! Miten viikonloppu meni? Hyvinhän tässä on mennyt ja kaikenlaista touhuttuu ja näin. Okei, mulla meni viikonloppu silleen, että mä leikytin mun kissaa ja sitten heti viikonloppu alussa pesin sen. Ei tykännyt siitä yhtään. Yritin päästä vähän väliin karkuun ja ihan hiusten kuivaan. Mennäänkö sisälle samaan luokkaan, missä me ollaan? Joo. Moikka. Hei. Oisit sä hei etsinyt jotain erityisesti? Ihan vaan. Tulin kattelemaan. Joo. Oot sä käynyt aikaisemmin tässä meillä? Joo, olen. Mä opiskelen spesialla. Okei. Okay. Wow. Siis missä sä opiskelet? Tuva-Aalla artesaaniksi. Teithän on siis meillähän on teidän tuotteitakin itse asiassa myynnissä Tuva-Aan ryhmältä. Tossa on noi jumppahimot. Joo. Näyttääkö tutulta? Hyvin tutuilta näyttää. Niitä osaa itse asiassa jokainen meidän ryhmäläisistä tehdä. No, tää on niinku tän myymälän sellainen hittituote ollut, että mitä mä katoin, että 111 on nytte. Oho. Noita myyty jo. Tämähän oli nyt se teidän uusin tuote, mikä on tullut. Näyttääks tutulta? Näyttää. Joo. Meillä tehdään noita pyyhkeitä semmoisella yhteistyönä, että jotkut mittaa niitä pyyhkeitä. Joo. Sitten jotkut ompelee niitä ompelukoneella, silittää ne. Joku saattaa suunnitella siihen värit ja sitten värjätä sen. Kolme näitä tuli, näitä on nyt kaksi mennyt. Yhden mä myin sillä lailla, että se meni yhdelle rouvalle niin huiviksi. Onko spesiassa helppo tehdä kavereita? Mietin, että millaisia tuotteita tänne voi tuoda. Onko meillä aikaa pelata bilistä? On tässä kyllä ja tekemistä vaatis kyllä. Mikä on sun tuleva kurssi? No sanottaiskohan näin semmoinen viitomakielikurssi voisi olla semmoinen, kun minä vaan halusin opettella sitä taitoa enemmän ja hallita sen kielen, että viittoman kieli on ihan kiva, mutta mä ajattelin ehkä ottaa joku taidekurssi, joku tommonen, jossa voi käyttää käsiä tai jotain tommosta, koska mä oon kiinnostunut kädentaitoja tämmöstä. Onko spesiassa helppo tehdä kavereita?
on mun mielestä helppo tehdä kavereita, koska jos on sama kiinnostuskohde, niin sen kautta sä saat myöskin kaveri, mutta sä voit saada myös muistakin luokista kavereita. Mikä on sun lempiala koulussa, Tarmo? Lempiala on semmonen, että kuvallisen ilmaisun alla digipiirtelyä ja sitten sitä piirtelyä muuten ja maalausta. Että. Mun lemppari ala tässä, missä nyt ollaan, tää kuvataideala, niin siinä mulla on lemppareen toi digitaalisesti piirtäminen ja sitten ihan normaali piirtelyä, koska mä en maalinkaan osaa. Mietin, että millaisia tuotteita tänne voi tuoda? Semmoset tuotteet, täällä menee aika hintahaitari, niin sanoisin, että yli 50 euroa, niin myyntiaika on vähän pidempi. Eli tästä ostetaan aika semmoista niin kuin pientä kivaa tuliaista viemisiä. Joo. Ja semmoista kannattaa miettiä, että jos sillä tuotteella on joku semmoinen käyttö, että se vaikka kuluu, eli sun tulee tarve ostaa sitä uudestaan, niin semmoset on tosi hyviä, koska ne saa palaamaan sen asiakkaan tänne liikkeeseen. Ja sit jos niitä ei saa muualta, niin he tulee tänne. Joo. Eli sitä pointtia kannattaa miettiä. Onko sit sä mitään kivaa kotiin vietävää? On mä jotain pientä. Joo. Pientä pongannut. Jääkö sulle jotain kysyttävää? Eipä mulle. Noniin, nyt oot käynyt tässä ja ihan varmaan nähdään uudestaan vielä. Sä oot ykkösvuoden opiskelija, niin tuotte jumppahimoja tänne lisää, niin ollaan yhteydessä. Ja jos tulee mitä tahansa kysyttävää, niin voit tulla käymään tai soitella. Joo. Kiva. Nähdään. Nähdään. Moikka. Nyt ollaan taas täällä meidän asiakaskohteessa täällä CrossFit-salilla. Milloin sä kato valmistut? Ja siellä on niitä mikrobeja, mitkä me halutaan ottaa sieltä pois. Mitäs me sitten tehdään? Vessat. Nyt ollaan taas täällä meidän asiakaskohteessa täällä CrossFit-salilla. Ja täällähän on näitä erilaisia laitteita. Muistaaksä, minkä tämän laitteen nimi on? Torlaite. Joo. Ja nyt siitä otetaan seuraavaksi kosketuspinnat. Muistaaksä, minkä takia on tärkeää ottaa ne kosketuspinnat? Koska kaikki ihmiset koskee siihen. Joo, ja siellä on niitä mikrobeja, mitkä me halutaan ottaa sieltä pois. Lähden vaan pyyhkimään sitä laitetta. Muistaaksä, mitä muuta vielä meidän pitää siivota täällä tänään? Vessat. Joo. Kosketuspinnat. Joo. Ja sitten lattia. Joo. Ja toi keittiö. No nyt se lähti pois sieltä. Muistatko sä, Kata, mikä tässä oli erityisesti se kohta, mihin ihmiset koskee? Joo, se kahva. Mites, Kata, ootko sä kova soutamaan? Joo. Ootko sä soutanut soutuvedellä? Joo. Okei, haluisit sä välillä tässä siivouksen lomassa vähän soutaa soutulaitteellakin? Mitä sä, Kata, teit? Mä tein kosketuspinnat. Joo. No mä kans vedin noi kosketuspinnat tuolta ja sit noi painot. Milloin sä, Kata, valmistut? 3 vuoden päästä ehkä. Mäkin ehkä. Mikä on ollut koulussa kivaina? Varmaan se, että ollaan tehty erilaisia juttuja esim. Siivouksissa ja sitten ergonomiaa käyty läpi ja kaikkea tollaista. Mitä kaikkea sä oot, Kata, oppinut? No, vessan siivoamista ja
keittiön siivoamista. Mikä on siivoamisessa kivointa? Näitä piuutta. Mielipidettä onko? Se on kyllä hyvä. Onko sulla työkokemusta? Kesätöissä Äänekosken kaupungilla tekemässä pihatöitä ja sitten Tetissä Äänekosken sittarissa. Olen 16-vuotias nuori. Asun viikot opiskelija-asunnoilla Valorannassa Jyväskylässä ja viikonloput Äänekoskella. Opiskelen spesiaal valmentavalla eli Valmolla. Tavoitteenani on löytää sellainen ala, mitä lähtisin Valman jälkeen opiskelemaan. Minua kiinnostaa kodinhuoltaja-opinnot ja eläinhoitaja-opinnot. Olen luonteeltani hauska, iloinen, hymyilevä ja luotettava. Tulen toimeen muiden ihmisten kanssa. Tykkään työskennellä yksin pareittain ryhmissään. Mielipidettä onko? Se on kyllä hyvä. Joo. Mä voisin antaa tuohon vinkkiä. Niin eli tuo ikä, että minkä ikäinen sä tällä hetkellä oot, niin se ei ole enää välttämättä niin kuin työnantajalle se ykkösprioriteetti, mitä tarvii ensimmäisenä tuoda esille. Et mun mielestä siinä voisi vaihtaa tota esitysjärjestystä sillä tavalla, että toisit vaikka noita luonteenpiirteitä ensin esille. No mitä mä nyt voin laittaa tuohon työkokemuskohtaan? En tiedä. Onko sulla työkokemusta? No joo, jos lasketaan kaikki yläaste ja tällaiset tetit, niin sitten on, mutta ei meillä kyllä täällä hirveästi ole ollut. Niin. Joo, siis työkokemukseenhan voi kirjata kaikki, esimerkiksi just ne peruskoulussa olleet tettijaksot. Nehän on sulle työkokemusta, työelämään tutustumista. Sitten jos sä oot ollut vaikka satunnaisia kertoja, vaikka mansikan myyjänä. No, mä oon just hoitanut mun pikkusisaruksia ja hoitanut meidän lemmikkejä ja sit ollut kesätöissä Äänekosken kaupungilla tekemässä pihatöitä ja sit Tetissä Äänekosken sittarissa. Mä oon tehnyt ja teen edelleen nuorisotyötä, nuoriso-ohjausta. Ja sit mä oon ollut koululla Tetissä ja samoin museossa. Hyvää työtä, tytöt. Jatkakaa vaan siitä eteenpäin. Kysykää, jos tulee jotain kysyttävää, niin mä työskentelen tuossa mun omalla koneella, niin voitte ruveta lähettää sitä sitten työnantajalle. Mitä sä tekisit, jos sulla olisi hirveästi rahaa? Laittaisin sen säästöön. Ja sit mulle hommattiin tää yksipyöräinen. Mikä ton siis toi sun harrastusnimi on? Minkä värisiä me tehtäis näistä? Kylläpäs tää nyt on hankaa. On. Liikunta on tärkeää opiskelijoille, koska se vähentää istumista ja aktivoi opiskelijoita tekemään erilaisia asioita.